No niin, Ukki, heitäs. Ah, minun vuoro. No niin, katsotaas. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Espoonlahti. Mitäs espoolahdesta sanotaan? Espoonlahti on yksi suuralueen merkittävimmistä kehityskohteista. Tavoitteena on rakentaa eläväinen kaupunkikeskusta, jonne on helppo päästä kaikkialta pääkaupunkiseudulta. Jes, tähän mä sijoitan. Mun vuoro. 1, 2. Finno. Merellinen Finno on uusi, urbaani ja ekologinen kaupungin osa, jonka keskusta syntyy vauhdilla. Metro kulkee pian idästä länteen, yhdistäen koko Espoon. Haha, mä saan nostaa 100, koska mun ekobisnekset nousee niin hyvin. No annapa se noppa tänne senkin bisnesnero. 1. Kivenlahti. Kivenlahti on uusi kaupallinen keskus, jonne on tulossa muun muassa erilaisia oppilaitoksia. Kato, kun Ukki, se on vähän semmoista, että sä sijoittasit muhun, että mä voitin. Sä voitit, mutta lasten tää peli pitääkin voittaa. Jee! Jee!